Morjens! Oikein paljon tervetuloa videoon. Me tultiin roadtripilta tossa hetki sitten ja me ajateltiin, että me voitais duunaa pientä aftermovie teille. Kiinnostaisiko teitä sellainen? No aivan varmasti kiinnostaa, kun te kertoo tätä videoa jo katsotte. Mun nimi on Michael Jackson. Ja mä olen James Bond. Ei muuta kuin aftermovien pari. She cut too deep, now she left me scorned.